Tervehdys kaikille. Terve. Mä oon Sampsa. Mä oon Jussi. Ja me ollaan Kreivilän Retreatin ohjaajat ja järjestäjät. Ensi kesänä, milloin me pidetään se? Se oli 11-13 heinäkuuta. Ydinkesän keskellä. Kyllä. Yes. Ja lähellä aivan mahtava, upea järvi vielä. Kyllä, ja tietysti ydinkesä ja luonnon keskuudessa tämmöinen teemana siis ykseys ja hiljaisuus, joten ei nyt juuri parempaa sijaintia ehkä voida löytää Suomen maasta, että sopii varmaan kaikille tämmöinen upea luonto, keskikesä ja hyvä teema. Ja mä oon lukenut, että Kreivilän Retreatin päärakennus sijaitsee keskiaikaisessa tontilla. Kyllä, klassinen. Historiaa riittää. Kyllä. Ja by the way, Kreivilän Retreatin muonamestarit löytyy kartanon sieltä keittiöstä ja niillä on tosi kuuluisa kasvisruokabuffet. Kyllä on kuullut ystäviltä kokemuksen rintaäänellä. Vuodesta toiseen kerää kehuja. Kyllä, totta. Puitteet on mahtavat ja mitäs meidän sisältö on? No siis sisältö, sen verran voisin sanoa, että on tosiaan Jussi Penttinen, jos nyt sukunimikin mainitaan, ja Korhonen Sampsa vieressä. Ja mä oon Itsetutkimus ryn perustaja, puheenjohtaja ja kuten nimestä voi päätellä, itsetuntemus, itsetutkimus on tässä teemana ja toki, ketkä tuntevat hyvin varmasti Ramana Maharishin, eli hänen opetuksiinhan se pohjautuu tämä itsetutkimusharjoitus ja etsitään vastausta siihen ikuisuuskysymykseen, ketä tai mitä me olemme. Se on niin se yksi teema. Ja sä puhut Aramean Jeesuksesta. Niin, hyvä kun mainitsit Sampsa. Eli Aramean Jeesus on sitten toinen aihe minulla ja se on aika mielenkiintoinen, koska se on itsellenikin hyvin uusi. Eli on todistettu, että kun ja jos Jeesus mitään puhui, niin hän puhui arameaksi. Aramean kieli on siis alkuperäinen kieli. Toki kreikka oli siinä hyvin mukana myös siihen aikaan, kun Jeesuksen opetuksia taltioitiin. Eli mennään näin ikään kuin alkuperäisen kielen kautta tuttuun Jeesus-hahmoon, mutta saadaan aivan paljon laajempi ja syvempi kokemus, veikkaan näin, tästä hänen opetuksestaan hänen omalla äidinkielellään. Ainakin itse olen huomannut, että monet asiat saa aivan eri merkityksen ja sisällön. Että siinä mielessä kieli on kyllä ratkaiseva tekijä ja kuten tiedetään, niin käännökset aina ei ihan osu kohdalleen, vaikka tarkoitus olisi hyvä. Se on niin kuin toinen teema, mutta miten Sampsa sulla oli siellä? Ensinnäkin on kiitollista saada olla mukana tässä Jussin osuudessa. Ja kiva olla mukana. Ykseys hiljaisuudessa on meidän retriitin teemoja ja tämä liittyy tietysti mun tuomiin harjoittelumalleihin myös, että meillä on vuosikymmenten kokemus rentoutus- ja meditaatio-ohjauksesta yksilöille ja ryhmille ja me tutkitaan tätä sitten, tehdään harjoitteita myös Kreivilän luonnossa, kävelymeditaatiota. Aivan. Ja mä odotan sitä itsekin valtavasti ja sitten mä puhun ja yhteisesti käydään läpi ihmeiden oppikurssin perusteemoja, rakkaus ja anteeksianto, sisäinen rauha ja tyyneys ja on meillä yllätysvieraskin, mistä me ei kerrota etukäteen. Ei kerrota etukäteen, ettei niin, kansainvälinen. Yllätyspiloille. Joo, tosiaan kansainvälinen vieras on tulossa tosin Zoomin välityksellä, mutta kuitenkin ja siitä sitten tarkemmin tuossa vähän myöhemmin. Yllätysvieras ja erittäin mielenkiintoinen sellainen. Liittyy hyvin meidän teemoihin, varsinkin tähän Aramean Jeesuksen. Jussi, mä esitän sulle spontaanin kysymyksen. Ei ole treenattu tätä. Mitä on parhaimmillaan henkinen kasvu, henkinen etsintä ja se sisäinen valo ja viisaus, joka resonoi oman sisäisen polun kulkijalla, kun sä aistit omaa itseäsi ja omaa kehityskaarta tähän asti? Mä veikkaan, että omaa kehityskaarta on kenenkään mahdoton objektiivisesti arvioida, mutta jokainen henkinen tien kulkija varmaan sen tietää, että ainoastaan lähtemällä henkiselle polulle siitä voi mitään saada tai oppia. Eli tässä niin kuin harjoitus tekee mestarin, tarkoittaa sitä tässä, että vaikka mestareiksi tullakaan, niin se, että niin kuin polkupyörällä ajo, voi sitä lukea siitä, mutta vasta kun opettelee polkemaan polkupyörän
ja kaatuilee moneen kertaan, niin sitä kautta se pikkuhiljaa löytyy se tasapaino ja balanssi. Ja sitten se sujuu kuin itsestään. Ja samoin tässä henkisissäkin asioissa mun mielestä, että aluksi se on, ja usein välilläkin haparoivaa ja ei oikein tiedetä, mikä se tie on. Mutta se selkenee ainoastaan kulkemalla sitä polkua. Ja näin ainakin itse olen huomannut, että monien kaatumisten ja erehdyksen kautta se polkupyörällä ei ole enää niin mahdotonta kuin sitä aluksi ajatteli. Ja tärkeää on lähteä muista liikkeelle sen sijaan, että vaan haaveilee tai kuvittelee tai toivoo parasta, niin yksinkertaisesti vaan lähtee liikkeelle rohkeasti, oli se mikä polku tahansa sitten, joka sopii itse kullekin, mutta me veikkaan, että tämmöinen hiljaisuus, rauha, ykseuden kokemus, niin kuin meilläkin on teemana ykseys hiljaisuudessa, mikä se hiljaisuus on, sehän voi käsittää aika laajojakin asioita, ja se on, veikkaan, että se ei ole ihan itsestäänselvyys, mikä se hiljaisuus ei se on monille itselleni myös. Se vaatii tutustumista ja antaa hiljaisuudelle oma aika ja sija. Vai mitä, Sampsa? Ei se ole mikään ihan helppo asia ehkä todentaa omassa elämässä se, annetaanko me aikaa edes hiljaisuudelle. Joo, mäkin olen 10 vuotta kuukausittain järjestänyt Eckhart Tolle-iltoja. Ja jos miettii tätä yhtä maailman läsnäolon opettajamestaria ja hänenkin sanomaa, niin se näkyy meidän retriitissä. Ja ajatellaan vuorovaikutus, kohtaaminen. Loppujen lopuksi sitähän kohtaa aina oman itsensä ja se sisäinen mieli tavallaan, sisäinen rauha, tyyneys, sisäinen valo, rakkaus meissä kontra ego, pikkuukko, pikkuakka meidän mielessä. Ja sen hiljentäminen, se tyyneys ja rauha, mitä me tuodaan tässä, niin me toivotetaan teidät kaikki lämpimästi ja sydämellisesti tervetulleeksi meidän kesäretriittiin. Ja uskon, että on aika ehkä erilaisia teemoja, Sampsa, vai mitä, kun yleensä voisi sanoa. Meillä on aika rikasta teema ja tässä on aika uusia näkökulmia. Veikkaan, että ei ole juuri Suomen maassa vastaavia teemoja ollut. Et osa on tuttuja tietysti toki, mutta osa on aika uutta. Ja se on aika mielenkiintoista, ainakin itse on niin kuin uudesti innostunut, kun on uusia teemoja ja aiheita tuonut elämään, ihan uutta tämmöistä syvyyttä, sanotaan näin vaikka. Niin uskon, että se on myös muita kiinnostaa tämmöiset hyvät aiheet. Ja niin kuin Sampsa mainitsin, upea luonto, keskikesä ja Kreivilän kurssikeskus, niin siinä on kyllä aika hyvät eväät tämmöiselle antoisalle kokemukselle. Ja yhteisesti luotu kokemus. Niin, aivan. Tässä yhteisesti tuotetaan se ja ollaan kiitollisia siitä, että lähdette mukaan. Tämä on sua varten. Ei muuta kuin ilmoittaudu mukaan. Ja nähdään kesällä sitten heinäkuussa Kreivilässä. Näin teemme. Tervetuloa. Tapaamisiin. Morjens.